Tämä video sai aiheensa sunnuntaina 30.9.2018 Turun Sanomissa olleen kirjoituksen johdosta, jossa käsiteltiin Turun ratapiha-alueen suunnittelukilpailua. Juhannuskukkulan koulutalo on alueen vieressä Köydenpunajan kadun toisella puolella. Olen vuosi sitten kuullut suunnitelmasta, josta kerrottiin ammattioppilaitoksen siirtymisestä pois Kukkulalta. Jos näin on, niin silloin olisi hyvä mahdollisuus liittää suunnitelmaan myös Juhannuskukkula, jonka piha-alue on 30 metriä merenpinnan yläpuolella. Rakennuskompleksi voisi liittyä radan päällisiin rakennelmiin, jolloin Köydenpunajan katu jäisi myös tunneliin. Kalliopohja olisi sopiva korkeammallekin rakentamiselle. Tässä videossa olevat kuvat olen ottanut koulutalon katolta 90-luvun lopulla. Tämä rakennusprojekti sekoittaisi Turkua vähemmän kuin toriparkki.